Moi! Tänään me ollaan kaupalla töissä. Eli tänään mä oon ensimmäistä kertaa ikinä oikeissa töissä kaupalla. Tein vähän se hyllytystä ja järjestelen vähän se kaikkia tuotteita ja mä kuvaan sen kaiken teille. Joten eikö vaan mennään. Te varmaan ihmettelette, että mitä ihmettä mä oikein teen. Mä teen tuotteiden asettelua hyllyssä. Eli mä vaan asettelen niitä tuotteita hyllyihin silleen, että kaikki tuotteet sieltä takaa menee siihen eteen. Ja varmaan ihmettelette, että miksi mä tekisin silleen, että eihän se vaikuta mihinkään, mutta se vaikuttaa oikeasti tosi moneen asiaan. Jos on tämmönen hylly, jossa on aika paljon tyhjiä paikkoja, versus tämmönen hylly, mikä on aivan täynnä ja näyttää, että se on aivan täynnä kaikkia tuotteita. Ihminen yleensä valitsee jonkun tuotteen siitä hyllystä, missä on enemmän tuotteita. On tehty monia testejä. Kaikki testit sanoo, että se myy enemmän, jos hyllyssä on paljon tuotteita. Sitten myös valostus kaupassa, kun saapuu kauppaan, niin saa paljon myyntiä. Ja tämmöiset pikkujutut, mitä ei normaalisti ajattele, niin ne tekee oikeasti tosi paljon. Ja kun tuotteet on hyvin hyllyssä, niin se helpottaa palvelua ja myyntiä tosi paljon. Tätä mä tein loppupäivän tuotteiden asettelua hyllyssä ja joo, jatketaan videoa. Koska opiskelu on mulle tällä hetkellä tärkeintä, niin mä pidin tässä vaan tämmöisen 6 tunnin työpäivän. Joten ensimmäiset 3 tuntia purin kaikkea tuotteita ja vein ne hyllyihin. Ja toiset about 3 tuntia mä tein tuotteiden asettelua hyllyissä. Ja joo, tässä oli tää mun päivä. Pakko myöntää, että töissä mulla ei ikinä ollut näin hauskaa. Tää oli oikeastaan kivaa olla töissä ensimmäistä kertaa kaupalla. Ja näitä voi kutsua niinku oikeiksi töiksi nytte. Jos sä oot joku tettiläinen ensi vuonna ja sä etit jotain tettipaikkaa, niin tää on kyllä ehdoton. Kannattaa tulla K-Marketille. Joo, toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Kiitos kun katsoit ja me nähdään ensi videossa. Se olisi moi.